Moi, mä olisin magneettien tulossa. Kelakorttia löytyykö? Joo, kiitos. Olen. Noin, kiitos. Kiitos. Ja onko esitietolomake täytettynä? Joo, on täytettynä. No niin, se menee kuvaavalle hoitajalle sitten. Ja nyt voitte käydä tuohon aulaan odottelemaan, niin hoitaja pyytää nimellä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Oliko Laine? Joo. Huomenta. Huomenta. Eli magneettikuvaus tehdään sulle. Sulla oli se esitietolomake siinä täytettynä. Ja ei ole mitään metalleja laitettu kehon sisälle, vaikka leikkauksia tehty. Ei ole. Eli tosiaan saat ensimmäiseksi tässä vähän vaatetta vaihtaa, niin tuu vaan peremmälle tänne pukuhuoneeseen. Kaikki metalli pitää riisua pois. Alushousut ja sukat saa jäädä, muuten vaihan nämä sairaalan vaatteet päälle. No niin, eli lanneranka oli pyydetty, että kuvataan sulta, niin sellalleen saat makoilla kuvauspöydällä jalat edellä mennä, eli pää jää sitten melkein sitten putken ulkopuolelle. Joo. Ja tärkeintä on, että oot ihan paikallaan kuvauksen aikana, että herkkaa liikkeellä toi magneettitekniikka, niin helposti tulee häiriö sitten niihin kuviin, jos se liikkuu. Okay. Kova meteli on koneessa, tuplasuojaukset saat, eli korvatulpat ja kuulosuojaimet laitetaan sulle ja sitten voit kuunnella radiokuvauksen aikaa, jos haluat, niin menee aika vähän mukavammin sitten. No hyvä. Semmoisen puolisen tuntiin menee kuvauksessa aikaa ja tosiaan annetaan sulle hälytyskello, eli jos sulla tulee joku ongelma kuvauksen aikana, niin puristat vaan pallon lyttyyn, niin voidaan avaa puheyhteys ja sitten tulla huoneeseen ja kyselee sulta, miten menee. Ok. No niin, miten se kuvaus meni? No ihan hyvin. Oliko mä nyt paikallaan? Tuliko hyvät kuvat? Kuvat onnistui hyvin. No hyvä. Hienosti oli. Joo. Mites, oliko sun lääkärin kanssa sovittu vastausaikaa? Joo, on kyllä. Vastauksia. Okay. Nyt saat sitten pukea omat vaatteet ja meidän puolesta lähtee. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.